tänään se alkaa Tahdon 2013. Riku Nieminen, sä oot Tahdon lähettiläs. Minkä ihmeen takia? No, rakkauden takia, perkele. Sen takia, että onhan se nyt ihmeellistä, että tässä maassa vielä kutsutaan itseämme sivistysvaltioksi. Ja, siis maalaisjärjelläkin ajateltuna, niin tää on jo ihan naurettavaa, että tämmöstä asiaa ei ole saatu läpi vielä vietyä. Ihmiset ovat yhdenvertaisia lain edessä. Näin hienosti linjataan Suomen perustuslaissa. Mutta todellisuus on toinen. Me tahdomme kansanvaltaa arvostavan Suomen. Me tahdomme tasa-arvoisen Suomen. Ja me tahdomme sen nyt. Seuraavana ottaisin päivitystilanteen. Ja tämän hetken luku on noin 17 000. 18 000. Yes! Hyvä meidän! Kansanedustaja Jani Toivola, mitä tasa-arvo merkitsee sulle? No tällä hetkellä se merkitsee räjäyttävää voimaa. Täällä on ihan, mä saan ihan hirveästi voimaa vaan siitä, että tuli tänne tsemppaa ja tukeen tätä tilaisuutta. Ihan huikeeta, että yli 20 000 nimeä jo tässä vaiheessa. Se on niin kuin jotenkin, toivoa on huomattavasti paljon enemmän lisää. Ei ole mitään syytä epäröidä. Antaa mennä vaan, meikä on allekirjoittanut jo. Jossakin tiedet, et me vielä yhteen sovitaan. Mut milloin sen aika on? Milloin sen aika on? Milloin sen aika on? Milloin sen aika on? Mä toivon, et se on tänään. Hei, minä olen Riku Nieminen ja minähän tahdon. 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 Minä tahdon suurella sydämellä. Tahdon 2013. Mut milloin sen aika on?